Moro vaan, mä oon Tere Sammalahti ja tänään täytellään Ylen vaalikone liittyen kunnallisvaaleihin 2017. Olisi täytetty eilen, mutta eilen 500 miljoonan euron budjetilla toimiva Yle ei saanut omaa vaalikonepalveluaan pysymään pystyssä, niin näillä mennään. Mä oon vähän ehtinyt tätä eilen täyttää, tätä oli niin järkyttävää saise, että katsotaanpa. Löytyykö tuommoinen? Löytyy. Miksi juuri sinut kannattaisi valita kunnanvaltuustoon? Siksi, että mä oon valmis tekemään sellaisiakin päätöksiä, joilla ei saa ääniä. Ja sellaisia niin Suomi kuin Espookin tällä hetkellä tarvitsee. Päätöksiä, joita kukaan ei uskalla tehdä. Tähän nyt liittyy tietysti julkisen sektorin velkaantumiseen ja julkisen sektorin paisumiseen ylipäätäänkin. Mitä asioita haluat edistää tai ajaa tulevalla vaalikaudella? Eli mitä asioita, no tuntuu, että mitkä ovat vaalilupauksesi? Nimeä 3 lupausta. No en lupaa yhtään mitään, mutta mä tavoittelen kaavoitusmenettelyjen keventämistä, infran korjausvelan paikkaamista esimerkiksi kouluja remontoimalla. Ja lupaus kolme, lupaa vastustaa julkisen sektorin velkaantumista ja äänestää talouden tasapainotustoimien puolesta. Se on mun mielestä kohtuullinen lupaus. On yksityisellä töissä, on siis SRV:llä LVI-puolen projektipäällikkö, mutta teen suunnitteluohjastointa siellä. Kaikki nuo tiedot löytyy LinkedInistä, tämä salaisuuksia. Olen, ei se nyt vaadi korkeakoulututkintoa se mun homma, mutta kyllähän varmaan ainakin on ihan vammaisia kyllä nää. No, vaikka tuommoinen sitten. LVI-projektipäällikkö, koulutus on korkeakoulu. On siis valmistunut AMKI-insiksi Oulusta talotekniikan koulutusohjelmasta vuonna 2007. Ja sitten lähdin Jenkkeihin opiskelemaan maisterin papereita vuonna 2009 ja valmistuin vuonna 2011 nimikkeellä Master of Science in Civil Engineering. Pääpaino siellä oli infratekniikka ja ympäristörakentaminen. En osaa saksaa, osaan suomea, englantia, ruotsia erittäin heikosti. Moro vaan kaikille vielä ihmisille siellä. Poliittisen puolueen jäsen, kyllä. Poliittinen kokemus. No käytännössä olen toiminut puolueen paikallistasolla tai muussa luottamustehtävissä silloin, kun asui Oulussa 2005-2007, kun kokoomusnuorten hommiin liittyi silloin aikanaan. Teoriassa kanssa se voitais laskea, mutta kun en mä tunne enää kettää sieltä, niin tiedä onko tuolla mitään merkitystä. Vaaleihin en tuu käyttää toivottavasti ollenkaan, jos tuunkin, niin omasta pussista hyvin vähän. Mun ajatus on se, että luottamus, siis julkisen puolen, tai sanotaan, että poliittisiin luottamustehtäviin pitäisi päästää omilla argumenteilla ja sillä luottamuksella, minkä omilla jutuillaan ja omalla politiikallaan pystyy herättämään. Mä oon aika karsasti katon sitä, että jotkut heittää 20-30 tonnia vaalirahoittajien rahaa ja lainarahaa esimerkiksi tähän mainostamiseen ja sillä vetää sitten ääniä, jolla mennään luottamustehtäviin. Se tuntuu jotenkin vieralta mulle. Siis kyllä mä ymmärrän, miksi ihmiset sitä tekee, mutta mun mielestä asia ei pitäisi olla niin. Ei ulkopuolista vaalirahoitusta. Mua on kysynyt muutama, että onko tiliä, jolle voi lahjoittaa, mutta ei oo, koska mä en halua ulkopuolisia lahjoituksia. 0% on ulkopuolisen rahoituksen osuus. Taloudelliset sidonnaisuudet. Nää on onneksi hyvä, kun nää on valmiiksi. Ja taloudelliset sidonnaisuudet. Minusta poliitikon ei tulisi sitoutua taloudellisesti mihinkään ulkoiseen rahoitukseen, ei edes lainan ottamiseen. Taloudellinen sidonnaisuus on viite siitä, että joku eturyhmä ohjailee äänestyspäätöksiäsi. Eduskuntaan tulisi päästä, eli tällä kertaa kunnanvaltuustoon. Tai laitanpa, että poliittisiin luottamustehtäviin. Tulisi päästä osaamisen perusteella, eikä sen perusteella, kuka mainosti eniten oman eturyhmänsä rahoilla tai velaksi. Kyllä. Ruottiksi mä en näytä täältä, koska mä en yksinkertaisesti osaa niin hyvin ruottia, että olisi mitään järkeä. Vuositulot. Tuolla hujakoilla se on. Sijoitusten arvo.
Mulla on vaan 1 000 osakesijoituksia tällä hetkellä. Ja salkku on pakkasella. Tosin mä oon sijoittanut aktiivisesti vasta muutaman kuukauden. Ja vasta haen sitä hajautettua salkkua. Katsotaan, että rupiasko on sillä muutama vähän plussankin puolella. Perheeseeni kuuluu. Tää ei mun mielestä ole relevantti. Mä tiedän, että mä laitoin sinne Hesarin juttuun, että mulla on yksi lapsi, mutta mä en tiedä, miksi tää vaikuttaisi mun politiikkaan tai mun argumentteihin. Goheivov sanoi, että ei edes lainan ottamiseen, ei asuntolaina. No joo, kyllä, no ehkä nyt omaan. Morjesta Aus 94 ja kiitti muuten tosta followista. Niin, kissalla saa ääniä. No, en mä tiedä, onko siitä nyt sitten haettaakaan. Numan tavopuoliso. Pulukissa. Moottoripyörä. Pyörä. Musta surma sekä auto tulivaunut. Tärkeitä asiat ensin. Vapaa-ajalla sydäntäni lähinnä on. Mitäs mä teen? Salibändi, vaikka on pärjäsi aina perjantaisin pelaajalla kaveriporukalla. Goheivov, kiitti vaan followista. Appreciate it. Salibändiä perjantaisin omalla porukalla. Pistooliammunta, joskin viime aikoina ollut vähän hiljasta, koska mä saan vasta hankintaluvat ja nyt pitäisi jossain vaiheessa kerätä rahat kasaan pistooli, jotta pääsee oikeasti tekemään vertailukelpoisia tuloksia. No tietysti PC-pelaaminen. Sitä tulee tehtyä aika paljon. Politiikka varmaan vie isomman osa ajasta. Tietysti erheen kanssa ajan viettäminen. Se ei ole itse asiassa, se tuntuu itsestäänselvältä, mutta se ei oo. Varsinkin kun käyttää näin paljon aikaa politiikkaan. Erheen kanssa ajan viettäminen. Laitetaan tuohon nyt seinäkiipeily, vaikka rehellisyyden nimessä on pakko sanoa, että ei ole tullut kyllä pitkiä aikoihin käytyä. Ja yksi syy on tää jalaka, ja yksi syy on laiskuus, ja yksi syy on organisoinnin puute. Mä laittaisin tuohon laskettelu, mutta kun mä käyn kerran vuodessa alppireissulla ja tänä vuonna meni tuo jalaka, niin ehkä se nyt ei ole hyvä. Eikö eSports olisi mediaseksikkämpi sanoa kuin PC-pelaaminen? No oot kyllä itse asiassa ihan oikeassa. Koska eniten tulee tällä hetkellä pelattua Dotaa. Tulee sitä pelattua. Witcher on tällä hetkellä kesken. Investoin just Hearts of Iron 4 ja pelasin tutorial-kampanjan läpi. Witcheri pitäisi saattaa puteltua loppuun, että sais... Lehdon Antti. Tervehys vaan ja kiitokset followista. Täällä on aika paljon tätä... pelaattaa. Tän ei välttämättä ehkä liity tähän politiikkaan niin paljon, mutta PD. Ehkä tuo DCS on semmonen, jota nyt tekisi hirveänä mieli pelata. Aika käyttämättömänä ollut polokimet ja vehkeet nyt vähän ehkä. Mutta se ei liity nyt ehkä tähän näköistä. Uskonnollinen yhteisö. En kuulu mihinkään uskonnolliseen yhteisöön. En ole kuulunut vuoden 2005 jälkeen, jolloin Saksan vaihto-opiskelussa alkoi käydä rahat niin vähän, että oli pakko arata kirkosta. En mä kyllä koskaan ollut uskonnollinen millään tavalla. Klassinen tapa kristitty ja rippi kouluun, koska kaikki muutkin meni. Näkyminen muissa vaalikoneessa. No, eipä näistä tai olla mitään haittaakaan, niin että ne laitetaan videot, julkaisu. Profiilikuvassa, mä en voi sitä näyttää isona, kun se on tallennettu jo tuonne, mutta mitäs mä sanon tää? Ootas. Mun mielestä tää on niin äärimmäisen vammainen tää systeemi,
että täytyy ottaa omalla webbikameralla kuva. Ei voi, jos olet maksanut vaalikuvista esimerkiksi, helposti maksaa pari kolme hunttia, otat ne kuvat, niin ei. Niitä ei voi tänne uploadata, vaan tällä rupisella kameralla täytyy ottaa, niin mä laitoin tämmösen. Vaalikuvat maksavat enemmän kuin tämä webkamera. Hashtag no makeup, hashtag no filter. Siinä on vähän palautetta Ylellä. Hän on niinku aivan saakeli typerä systeemi. Miksi olet kokoomuksen... Olet varmaan selittänyt jo monta kertaa, mutta miksi olet kokoomuksen kirjoilla etkä liberaalipuolueen? No teoriassa ei ole mitään estettä olla liberaalipuolueen kirjoilla. Siinä olet ihan oikeassa. Ja varmaan monella tavalla liberaalipuolueen ohjelma on lähempänä mua kuin kokoomuksen nykyinen linja. Mutta tota, niin paljon kuin mä Juhani ja Amoksen ja kaikkien muiden liberaalien panosta tähän suomalaiseen politiikkaan arvostankin, niin, mä päätin nyt Pirateista lähön jälkeen mennä kokoomukseen ihan sen takia, että siellä on tavallaan valmis organisaatio. Ja katsotaan nyt, mihin tää johtaa. Mulla ei oo. Mä teen mielellään yhteistyötä liberaalipuolueen kanssa, ja jos näyttää siltä, että tie nousee kokoomuksessa pystyy, niin mulla ei mitään estettä niin mennä liberaalipuolueeseen. Piraattipuolueeseen en varmaankaan mene takaisin. Mutta tää oli ehkä tämmönen nyt pienimmän vaivan tie, koska meillä on tuo pikkunen lapsi, ja mun mielestä liberaalipuolue tässä vaiheessa tarvisi aika paljon ylimääräistä paukkua, mitä mulla ei ole siihen antaa. Meillä on taloprojekti menossa, ja meillä on muksuja ja kaikkea muuta. Niin mä toivon, että jäbät pystyy hoitaa, tai niinku hanskaa se homma sille, että liberaalipuolue saa nyt ensimmäiset kunnon valtuutetut, ja mä autan mielellään, mä oon tossa aikaisemmin jo auttanutkin viskijakohommissa ja muuta silloin viime eduskuntavaalien aikaa. Olisin juttukäyttö. No mutta mä sanon sen tähän, mä videon näin myöhemmin, mutta kenen asiaa kotikunnassasi ajat? Mä ajan ihan kaikkien ihmisten asiaa. Mun mielestä semmonen eturyhmäpolitikointi on aivan älytöntä, ja mua esimerkiksi eduskuntavaalien aikana on sylettänyt, kun ihmiset kampanja on silleen, että Pirkanmaan etu ensin, ja hervantalaisille lisää herkkoa ja muuta. Siis että kyllä mun mielestä jokainen tämmöisen luottamustehtävään valittu joutuu edustamaan tasapuolisesti kaikkia, tekemään järkeviä päätöksiä, joilla on, joista koituu kaikille etua. Eikä niin, että ajetaan vaan jotakin, siis esimerkiksi tämä lapsiperheille niin kaiken kivan lupaaminen, mikä nyt kunnallisvaaleissa näyttää olevan erityisen kuuma teema, niin ei, niin kuin, en minä rupia siihen hommaan oikeasti. Oikeasti, nyt on semmoiset taloudelliset ajat, että nyt ei jumalauta voi kellekään perusteetta luvata yhtään mitään. Kaiken maailmaa niin kuin heppatytöistä lähtien, niin pitäisi kaikille antaa jotakin, ja mistään ei saisi leikata. Niin aivan mahdoton niin taloudellisesti mahdoton yhtälö. Aos kysyi, että mitä mieltä olet muuten siitä, että kaveri, joka tekee gradua, sai huomautuksen siitä, että ei ollut haastatellut naisia? No, miksi olisi pitänyt? Siis eihän ihmisen sukupuoli ole mitenkään määrittelevä tekijä. Varsinkaan graduun tyyppisessä jutussa, jossa kuitenkin yritetään haastatella aiheen kannalta relevantteja asiantuntijoita, eikä niin? Miksi sukupuoli olisi? Mä muutenkin ihmettelen tätä, että kun puhutaan aina, että naiset ei ole miehiä huonompia ja miehet ei ole naisia huonompia, mikä sukupuoli ei ole toistaan huonompia, mikä ei ole toistaan ylempänä, niin miksi se asia sitten aina nousi? Että jos näin on, niin miksi sitä sukupuolta täytyy tuijottaa? Mä niin kuin, tässä mä en näe oikein mitään semmoista. Niin kuin se logiikka jotenkin karkaa siitä hommasta. Että ei ole mitään merkitystä sukupuolella, mutta sitten sillä onkin merkitystä kaikissa asioissa, jotka on esimerkiksi kolmannella feministille tärkeitä. Niin kuin pörssiyhtiöiden hallituksissa ja palkkatasa-arvossa. Ja nyt tuli just Maria Petterssonilta, niin kuin, missä se itki jostain vittu pyöristä oikeasti. Pyöristä. Se on sukupuolitetut pyörät. Mikä niin kuin yhteiskunnallinen ongelma. Jumalauta. Laita jotakin musiikkia. No vaan opet ihan, niin se on kiva sillä. Juurikin näin. Kyseessä yliopistossa sattuu olemaan EU:n tukema tasa-arvo-ohjelma. Luonnollisesti. Videokysymys numero 2. Miksi sinä olisit sopiva henkilö päättämään kuntasi asioista? No varmaan just siksi, että mä en ole minkään eturyhmän talutusnuorossa.
Ainakaan toistaiseksi. Ehdotuksia otetaan vasta. No ei. Mä en ole eturyhmäpoliitikko, enkä mä ole kenenkään. Mä en ole myöskään puolueeliitin talutusnuorassa. Mä en oikeastaan tunne kokoomuksesta kauheasti ihmisiä. Mä oon jonkin verran yrittänyt käydä kokoomusjutussa, ja siellä on tosi mukavaa porukkaa. En sitä sano, mutta mä yritän pysyä silleen mahdollisimman kaukana sitä sisäpiiristä, ettei mulle tuliskaan kiusausta tehdä päätöksiä, jotka ei ole kaikkien edunmukaisia, tai kompromisseja, joissa joutuu myymään periaatteessa ainakin liian halavalla. Siis kompromisseja on pakko politiikassa tehdä, se on ihan selvä asia. Ja mä oon sopiva päättään Espoon asioista myös sen takia, että mä otan yleensä asioista selvää aika perinpohjaisesti. Mä hyvin harvoin puutun asioihin, joista mä en tiedä yhtään mitään. Ja mä oon silloin valmis tukeutuun semmoisten ihmisten mielipiteisiin, joiden mä tiedän myös ottava asioista selvää. Mä väittäisin, että mun päätökset ja näkemykset asioista on keskimäärin niin kuin parempaa keskitasoa tai jopa erittäin hyvin niin kuin perusteltuja. Videokysymys. Huutonaurua pyöristä. Äläkähän nyt. Videokysymys numero 3. Minkä asian mullistaisit kunnassasi? No kyllä ihan ensimmäisenä tulee kaavoitus mieleen. Pääkaupunkiseudun muuttaa ihan helvetisti sakkia. Oliko 600 000 ihmistä lisää vuoteen 2050 mennessä, ellei mä väärin muista. Sitä populaa tulee aivan tautiset määrät, ja jos me ei reformoida meidän kaavoituspolitiikkaa, niin kuseessa ollaan ja hinnat tulee nousemaan aivan järjettömiksi. Ja ne tulee nousemaan niin paljon, että pääkaupunkiseudun vetovoima kuihtuu sen takia, että kellään ei ole varaa enää asua täällä. Ne, jotka tänne on jo muuttanut, jotka on rakentanut talosta tai ostanut joskus aikaisemmin, niiden omaisuuden arvo nousee muiden kustannuksella ja muut joutuu muuttamaan tuonne niin kuin peltomarkettien taakse jonnekin helvettiin, kun meidän pitäisi rakentaa nimenomaan ylöspäin tällä hetkellä. Mun mielestä esimerkiksi kaavoittaessa pitäisi olla semmoinen sääntö, että alle puolen kilometrin päähän metroasemasta, tai sanotaan vaikka 200 metrin päähän metroasemasta, ei saa rakentaa alle 20 kerroksista asuinkerrostaloa. Kun nyt ne on tyyli jotakin 6 kerroksissa tai 8 kerroksissa. Ihan naurettavaa koko ajan valittaa, että pitäisi kehittää joukkoliikennettä ja saada joukkoliikenne toimii paremmin. Kun pääkaupunkiseudulla on ihan helvetin hyvin toimiva joukkoliikenne. Ongelma on vaan se, että kun ihmiset työnnetään tuonne hevon kuuseen, missä se joukkoliikenne ei tavoita niitä. Lehdontti sanoi, että lisäksi tilanne rasittaa jo kansantaloutta siinä mielessä, että kotitalouksien velkaantuminen kasvaa aivan kohtuuttomasti. Nimenomaan. Me ollaan rakentamassa nyt uutta kämppää itselle, niin mä en edes kehtä sanoa sitä summaa, mikä me joutaan oikeasti lainaamaan, että me saadaan maltillisen kokoinen omakotitalo pystyyn. Ja tonttien hinnat täällä. Aivan satana absurdi. Aos sanoi, että samaa mieltä ylöspäin rakentamista ainoa suunta pitäisi olla ylöspäin. Nimenomaan. Ja tässä voidaan niinku palata helposti siihen esimerkiksi, että joitain vuosia sitten oli puhe siitä tornihotellista Jätkäsaareen, johon tämä Clarioni nyt valmistui joitain kuukausia sitten. Siitä piti tulla helvetin paljon korkeampi, mutta esimerkiksi lisäkaupunkia kaupunkiin markkinoivat vihreät kuitenkin halusi torpata sen yksityisellä rahalla rakennettava hotelliprojektin, koska se on liian korkea ja se pilaa kaupungin siluetti. Niin pakko kyllä kysyä, että ootteko ikinä käynyt laivalla Helsingin edustalla niin kuin seilailemassa? Katsotta sieltä 5 kilometrin tai 2 kilometrin päästä, että minkälainen siluetti Helsingillä on, niin siellä vittu näkyy muutama kirkontorni ja männyn latvoja. Ei, Helsingillä ei oo mitään siluettia yksinkertaisesti. Helsingillä olisi ollut siluetti, jos se tornihotelli olisi rakennettu niin korkeana kuin se alun perin haluttiin rakentaa. Mutta kun ei yksityinen raha kelepaa näihin vastausohjeet. Alright, sitten näihin oikeisiin. Turussa sama homma. Ei anneta lupaa tehdä tornitaloa ainutlaatuista Turun saaristoa kohti. Turussa käytetty sama siluettipaska. No niinpä tietenkin. Ja ihme, kun ei homma toimikaan. Sano Oos.
Lehdo Antti sanoi, että Helsinki on naurettava väliä rakennettu. Mielenkiintoista on katsoa Helsingin historiaa ja laajentumista. Aina rakennettu uutta infraa ja asualueita, kun olisi voitu rakentaa ylös. Niin jo. Ja sitten vielä Espoossakin mietitään, että entä jos infrakustannukset kasvaa liian isoiksi, jos tänne rakennetaan liikaa. Niin totta kai ne nyt kasvaa juman kautta, jos tuonne pelloille kaavoitetaan koko ajan. Jos kaavoitettaisiin ylöspäin, niin infrapaine, niin kuin kustannuspaine infraa kohtaa olisi helvetin paljon pienempi. Jakaako vihervassarit noita syytänsä, jos en muista. Siis Googlella löytää siitä tornihotellista silloin, kun siitä Helsingin tuolla kaupunginvaltuustossa käytiin keskustelua. Mutta ehkä meillä ei ole aikaa nyt mennä siihen. Mulla on tässä nämä eduskuntavaalin kysymykset sieltä koneesta. Nämä näyttää olevan vähän erilaisia. Onneksi sapluuna on suunnilleen sama. Nuoret on velvoitettava jatko-opintoihin tai työharjoitteluun suoraan peruskoulun jälkeen. Mä en tiedä, että onko kunnalla edes mitään mahdollisuutta lain puitteissa velvoittaa ketään yhtään mihinkin. Siis mikä on sitten, mikä on rangaistus? Jos et mene jatko-opintoihin peruskoulun jälkeen tai työharjoitteluun, niin linnaa, perhekotiin. Mä allekirjoitan tän niinku ajatuksen tällä taustalla, että nuorilla pitäisi olla koulutuspaikkoja ja mahdollisuuksia työharjoitteluun, mutta ei se nyt jumalakaan pakolla mitenkään voi. Siis että mulkataan oppilaitosten aloituspaikkojen määrää mielellään yksityisen sektorin niinku toimijoiden kanssa yhteistyössä tai teollisuuden kanssa ja työharjoittelupaikkojakin saataisiin helposti, kun tehtäisiin työmarkkinareformi ja vähän mulkattaisiin tuota meidän, no mikä se nyt on se työssä oppimisjuttu, oppisopimuskoulutusmenetelmä. Esimerkiksi Saksasta voisi varmaan ottaa siinä oppia. Siellä on muistaakseni sellainen kisällijärjestelmä toimi. Mitä mieltä Tere olet tyhjien toimistotilojen muuttumista asuinkäyttöön? Helsingin Munkkiniemessä hyvä esimerkki, miten tämä toteutetaan järkevästi. No mä en tuota Munkkiniemen projektia, musta tuntuu, että mä oon lukenut siitä. Tää on siis Lehdo Antin kysymys, mutta siis oon ehdottomasti sitä mieltä, että tällä hetkellä, kun mä veikkaan, että toimistorakentamisen trendi sakkaa jo luonnostaan pikkusen sen takia, että etätyömahdollisuudet ja tavallaan uuden ajan toimistokulttuuri on pikkuhiljaa astumassa remmiin ja niin kuin tilatehokkuus yleisesti ottaa helvetin huono. Että sitten kun näitä asioita oikeasti mietitään ja oikeasti ruvetaan tehostamaan toimintaa, niin mä luulen, että toimistotilaa on jatkossakin liikaa. Ja ehkä siihen vedoten, niin mun mielestä voisi kyllä toimistotiloja muuttaa asuinkäyttöä. Mä veikkaan, että ne on vielä verrattain niin kuin halvoilla kustannuksilla, koska tavallaan se runko ja ulkovaippa on siellä paikallaan. Tavallaan sisätilat pitää vielä rempata. Ja niistä saa todennäköisesti niin kuin täysin poikkeuksellisen näköisiä hienoja kämppiä, koska toimistotalot rakennetaan sisätiloiltaan ja ulkovaipaltaan monesti täysin erilaiseksi kuin asuintalo. Ja tiedän, koska toimin näissä projekteissa itse työni puolesta, on toiminut jo pitkä aika. Aos sanoi, että jees, täytyy lentää. Kiitos Tere vastauksessa. Kiitos ja näkemiin ja ensi kertaan palaamme asiaan. Koneen vanha pääkonttori. Ok. Ja siis täytyy tutustua tuohon projektiin. Lukasta joku lehti juttu siitä, mutta mä en niinku hetkeäkään epäile, etteikö tuo olisi hyvä asia. Toki täytyy nyt pitää huolta siitä, ettei tilavuokrat lähde kasvaa ihan helvetisti, mutta varmasti on niinku, on varaa. Varmasti on tyhjänä olevaa kapasiteettia, jota voidaan muuttaa. Ja kun toimistotalo on vielä ydinkeskustassa, no ne varmaan sitten vuokrattu. No on se Munkkiniemikin kyllä toisaalta aika lähellä keskusta. Mutta just tuolleen varsinkin julkisen liikenteen väylien varrella. Mutta ok, nuoret on velvoitettava jatko-opintoihin. Ei. En usko, että pakottaminen on oikea keino. Mikä olisi rangaistus, jos kieltäytyy jatko-opintopaikasta tai työharjoittelusta? Vankila, perhekoti. Mielestäni
mielestäni olisi parempi luoda työmahdollisuuksia työmarkkinareformin kautta sekä säätää oppilaitosten aloituspaikkojen määrää mielellään yhteistyössä liike-elämän kanssa, jotta tulevaisuuden trendeihin voidaan varautua ajoissa, eikä ihmisiä kouluteta työttömiksi niin paljon kuin tällä hetkellä. Selvä. Kysymys 1.2. Oppi. Kuntien tulee tarjota lasten päivähoidon varhaiskasvatus ilmaiseksi kaikille. No tähän mä taisin eilen jo vastata. Jälleen kerran ajatus on hirveän kaunis. Ei mun mielestä kaikille. Mä en usko, että meidän kulurakenne kestää sitä, että kaikille annetaan täyspäiväinen hoitopaikka. Enkä mä en tiedä, onko siihen mitään erityistä syytä. Lasten sosiaalistamiseksi voitaisiin ajatella vaikka 1-2 tunnin päivittäistä vierailua läheisen päiväkodin ryhmissä tai vierailua päiväkodissa ulkoiluaikaan. Täysipäiväinen hoito kaikille lapsille. Vanhempien statuksesta riippumatta äärimmäisen kallista eikä välttämättä vastaa siihen tarpeeseen, johon päivähoidon kautta varhaiskasvatuksen tulisi vastata. Kysymys 1.3. Oppi. Koulussa pitää olla vähintään kerran viikossa kasvisruokapäivä. No, mulla ei ole mitään ongelmaa. Siis onhan koulussa ollut kasvisruokapäiviä vaikka kuinka pitkään, mutta tarviiko mun mielestä se tehdä jonkun kunnanvaltuuston päätöksellä? Niin ei. Mun mielestä kunnanvaltuusto ei tarvitse lähteä keskusohjaamaan oppilaitosten ruokailua, vaan siellä on omat ravitsemusalan ammattilaiset, jotka pystyy kyllä varmaan tekemään ilman kunnanvaltuuston besservissereitäkin niitä päätöksiä. No mä silti sitä kyllä joksenkin sanon. Siis kyllä sillä nyt voi olla. Siis kyllä puuropäivät oli mun mielestä hyviä. Mä tykkäsin aina puuroista ja oli pinaattilättöä. No, meidän sanoo veriohukas, että on nyt varsinaisesti on kasvisruoka. Koulussa pitäisi tarjota molempia vaihtoehtoja. Joskin lihan syömisen määrän vähentäminen on hyvä tavoite. Siihen ei kuitenkaan tulisi pakottaa keskusjohtoisesti, vaan luotan ravitsemusalan ammattilaisten, eli tässä tapauksessa keittiöhenkilökunnan harkintaan. Mulle se on ihan jese. Kysymys 1.3. Oppi. Kunnan tulee tukea kulttuuria antamalla tilojaan ilmaiseksi yhdistysten käyttöön. Kyllä. Tilatehokkuuden parantaminen on yksi tehokkuuden parantamisen muoto ja se vähentää toisaalta. Ei välttämättä nimenomaan kunnan kustannuksia. No itse asiassa siihen... Toisaalta se vaatii kunnalta. Toisaalta kun ne tilat on rakennettu. Kumpi on tärkeämpi? Se, että jos kunnalle tulee pikkusen valvontakustannuksia lisää, esimerkiksi kiinteistöhuollon puolelta, vai se, että jo rakennetut, tai onko se pahempi juttu kuin se, että jo rakennetut kiinteistöt on tyhjillä ja käyttämättä? Kumpi on isompaa haaskausta? Kyllä mun mielestä kyllä julkisia tiloja pitää pystyä yhdistysten käyttämään. Ehdottomasti tilatehokkuuden kasvattaminen on yksi keino kasvattaa yhteiskuntamme tuottavuutta. Jo rakennetut kiinteistöt pitää saada tehokkaampaan käyttöön, näin eritoten julkisomistajien rakennusten kohdalla. En mä kyllä näe mitään syytä olla käyttämättä kunnan tiloja. Mitä jos pyytää vaan sen hinnan, mitä ne kustannukset tuottaa? Niin, käyttömaksulla. Sepä se. Kyllä aika maltillista ne kustannukset todennäköisesti on. Mitä ne? No en mä lähde kyllä edes arvailemaan jonkun koulujen, niin kuin salibandivuorojen kustannuksia. Tuskin montaa kymppiä voi olla per vuoro. Seuraava. 1.5. Koulujen opetusryhmät ovat jo niin isoja, että oppiminen häiriintyy. No varmaan näin, mutta se johtuu paljolti myös siitä, että meillä ei ole tasoryhmiä, vaan kaikki laitetaan avun tarpeesta huolimatta samoihin ryhmiin. Ja sitten lahjakkailla on pallo jalassa ja sitten heikommin menestyvät ei pääse niitä portaita edes kunnolla ylös, kun toiset menee jo niin kovaa vauhtia eteen.
Varmasti näin, mutta ongelma ei liity ryhmien kokoihin, vaan tasoryhmien puutteeseen ja vanhan opetusmetodin takertumiseen. Tasoryhmien myötä ryhmät voisivat olla nopeammin edistyvillä oppilailla, voisivat nopeammin edistyvillä oppilailla olla isompia ja hitaammin edistyvillä oppilailla pienempiä. Näin opetusresursseja saataisiin kohdistettua paremmin sinne, missä niitä tarvitaan, niin oppilaat saisivat tarvitsemiaan haasteita. Jep, tästä on tullut juuri tutkimus yliopistolta. Mihin tutkimukseen Lehdon Antti mahdot viitata? Eli kysymys 2.1. Hoito. Vanhuksilla on oltava oikeus palvelukotipaikkaan, koska nykyinen kotihoito ei ole riittävä. No tavallaan tämä on kyllä niin tämmöinen, että no tähän olisi helppo sanoa, että totta kai täysin samaa mieltä, mutta kyllä mun mielestä palvelukotipaikan myöntämisen täytyy olla perusteet. Se, että jos pärjää kotona, niin miksi se palvelukotipaikka pitäisi antaa? Jos ei pärjää, niin sitten asia on selvä. Jos ei pysty pitämään itsestään huolta, eikä ruokkii itse, eikä pesemään itseään ja niin edespäin, niin totta kai silloin pitäisi olla. Ja tässä tietenkin tämmöisessä kysymyksessä herää myös se niin kuin poliittisen itsemurha vaihtoehto aika vahvasti. Mutta siis kyllä, jos sitä tarvetta on, niin kyllä, mutta jos ei ole, niin sitten ei kaikille nyt varmaan kyllä voi antaa sitä. Tämä on vähän sama kuin sen tarhajutun kanssa. Kyllä jos me lähdetään siihen, että kaikille eläkeläisille taataan palvelukotipaikka, niin kuseessa ollaan ja vittu syvällä vielä semmoisessa. Se on ihan varma. Se ei vielä näe, mutta 10 vuotta tästä, kun oikeasti porukalla suuret ikäluokat, niillä rupeaa niinku paikat prakaamaan, niin sitten me oikeasti nähdään se stressitesti, että mihin tämä meidän järjestelmä kykenee. Ja mä vähän luulen, että silloin kannattaa olla kämpät myytynä ja lentoliput hankittuna, jos täältä haluaa joskus päästä pois. Joo, vihaako Tere vanhuksia? Tere haluaa jättää vanhukset kuolemaan. Katuoji, Tere vihaa vanhuksia. Tere ei arvosta sotaveteraaneja ja Tere halveksuu vanhempaa sukupolvea. Tämähän tästä niinkö varmaan tullut. Mutta mitäs läksi? Kyllä pääsis niin paljon vähemmällä, kun olisi jättänyt politiikan vasikseen ja pelailisi vittu illat dotaa ja viettäisi tuolla perheen kanssa aikaa. Mutta kun ei pysty, niin ei pysty. Kysymys 2.2. Nykyisten kuntatyöntekijöiden työpaikat on turvattava sote-uudistuksessa. Ei. Kenenkään työpaikkoja ei pidä turvata yhtään mihinkään, vaan täytyy työllistää sen verran ihmisiä, kun täytyy työllistää ja täytyy työllistää ne pätevimmät työntekijät. Eli vastaus, työvoimaa tulee olla tarpeeksi kaikkien tarvittavien palveluiden tuottamiseen, mutta kunnallinen puoli ei voi enää toimia suojatyöpaikkana tarpeettomallekin työvoimalle. Julkisen puolen tulee sitoutua työntekijöiden vähentämiseen suojatyöpaikkojen ja palkintovirkojen suojelemisen sijaan. Missä kunnassa olet ehdolla ja missä puolueessa? Espoossa kokoomuksen listalta näissä vaaleissa. Fuck. Kysymys 2.3. Sosiaali- ja terveyspalveluiden toimivuus on tärkeämpää kuin sijainti. No näinhän se on. Eikö toimivuuteen kategorisesti liity myös sijainti? Eihän korpea rakennettu palvelu, joka kenenkään saatavilla voi toimia sillä tarkoitetulla tavalla. No en tiedä, voisiko tuota nyt ehkä lieventää pikkasen. On se sijaintikin nyt tietysti tärkeä. Onhan ne nyt niinkö ihan suhteessa toisensa toimivuus ja sijainti. Näen, että sote-puolen tarkoitus on ensisijaisesti tuottaa tarvittavia palveluita sijainnistaan huolimatta. Sijainti on tekijä. Sijainti on kuitenkin tekijä palvelun toimivuuden kannalta. Puolesta tämä voisi vaikka deletoittaa koko kysymykseen. En tuossa vastauksessa kyllä ole mitään järkeä. Kysymys 2.4. Kunnallisten terveyspalveluiden yksityistäminen tuo palveluihin tehokkuutta ja säästää kustannuksia. Tämä on vähän kaksipiippunen juttu. Kyllä mä haluan niinkö noin ajatella ja mä luulen, että se on tilastollisesti täysin totta, jos se kilpailutus on tehty hyvin. Mutta nimenomaan yksityistäminen, niin en usko, vaan nimenomaan kilpailuttaminen. Se on se juttu. Mun mielestä niinkö Suomessa jankutetaan, kiitos meidän vasemmistopuolueänkyröiden, tästä yksityistämistä jatkuvasti. Vaikka kyse on nimenomaan siitä, että, voi, että palvelun tilaaja voi kilpailuttaa. Ja jos se on julkinen se palvelun tuottaja, joka sen kilpailutuksen voittaa,
niin sitten tässä on julkinen, eikä silloin ei puhuta yksityistämisestä. Sote-keskustelussa on ollut puhe yhtiöittämisestä. Niin, se on kyllä eri asia. Sekin pitää muistaa kyllä, että se ei... Yksityistäminen, yhtiöittäminen ja kilpailuttaminen on eri juttuja. Musta ne tuntuu, että suomalaisessa julkisessa keskustelussa ne menee aika iloisesti sekaisin yleensä. Aina vähän sen mukaan, kuka on äänessä. Uskon, että yksityistäminen tuottaa monella alalla siltä tilatut palvelut keskimäärin tehokkaammin ja halvemmalla kuin nykyinen julkinen puoli. Avainsana ei ole kuitenkaan yksityistäminen, vaan kilpailuttaminen. Kilpailuttamalla voidaan päätyä joko yksityisen tai julkisen palvelutuottajan, jos se täyttää hinta- ja laatukriteerit. En kirjoita vastauksia ruotsin kielellä, koska mun ruotsin kielen taito ei yksinkertaisesti riitä, näette, ruotsintamiseen. Ja aivan helvetin monen vaan. Mä luulen, että mun pakkoruotsi kantojen takia niin mulla ei minkäänlaista chanssia saa ainoankaan tämmösen niin sanotun klassisen suomen ruottalaisen ääniä. Ja varmaan muutenkin on niin mulukku, ettei suomen ruottalaiset mua viitti äänestä. Puhumattakaan nyt täysin ruotsinkielisestä. Kysymys 2.5. Avohoidon suosiminen mielenterveystyössä luo turvattomuuden tunne. En mä tiedä. En mä osaa sanoa. Ei mulla ole mitään kärryä. Siis avohoitokin on, se, että sillekin on paikkansa. Se on tarpeen mukaisesti. Voi olla hyvä juttu. Mutta jos joku on tarpeeksi sekaisin ja joutuu avohoitoon vaan sen takia, että mielenterveyspuolella ei ole hoitokapasiteettia, niin perseellähän se menee. Se on ihan varmaa. Tuo turvattomuuden tunne. Kenelle? Ei se ainakaan mulle tuo. Mä oon jokseenkin kyllä nyt tästä eri mieltä. Luo turvattomuuden tunnetta kenelle? En henkilökohtaisesti koe turvattomuuden tunnetta lisääntyneen avohoidon takia, enkä tiedä miten potilaat asian kokevat. Avohoito on tarveharkintainen hoitomuoto, eikä se tietenkään sovellu kaikkien mielenterveysongelmien hoitoon. Ei mulla ole tämän isompia viisauksia tähän asiaan. Siihen nähdään, että Ylen budjetti on edelleenkin se reilu 2,5 miljardia, niin kyllä on aika perseestä tää. Luulis, että siellä olisi joku niinkö äidinkielen taitone, sisälukutaitone, joka osaisi vähän niinkö kirjoittaa semmoisia juttuja, jotka edes liittyy noihin kunnallisvaaleihin tai ei ole aivan. Ehkä jollekin minimaalisen pienelle osalle väestöä, joka sattuu asumaan jonkun avohoitokeskuksen vieressä, sanotaan ois. Mielestäni aika sinänsä turha kysymys. Niin, samaa mieltä. Siis en mä nyt epäile hetkeäkään, etteikö se näkyisi siellä paikoissa, missä näitä avohoitopotilaita on niinku tiheämpi konsentraatio. Varmasti. Ja siis näkee kyllä mä nyt sen verran Helsingissä liikun tuolla Sörnässä, Vaasan kadulla, Piritorilla muualla, missä niinku yleisesti ottaen näkee sitä porukkaa, jotka varmaan olisi avohoidon tarpeessa tai olisi varmaan niinku suljetun osastonkin tarpeessa jopa, tai jopa ihan vankin mielisairaalahoidon tarpeessa. Mulla itse asiassa sen verran psykologikavereita tai jonkin verran kuullut niitä juttuja siitä, että nyt taas kun kelit lämpiä, niin mörrimöykyt kömpii korpikusen kannon alta ja sitten alkaa taas nistiralli siihen asti, että alkaa ilmat kylmeneen ja sitten alkaa taas hoitolaitosten ovilla näkyä porukkaa, että toisille, siis eihän tää nyt kaikkia tietenkään kosketa, mutta toisille se on tämmöstä kausiluontosta, että talvet käy vaan hoitolaitoksessa nukkumassa pahinta kesäkrapulaa pois. Kysymys 3.1. Raha. Kuntavero voidaan laskea roimasti, koska suuri osa tehtävistä siirtyy maakuntahallinnon. Menot pienenee, niin voiko sitä laskea roimasti, en mä sitä tiedä. Eihän tota on vielä loppuun asti edes hiottu. Miten helvetissä tämmösen voisi tiedä? No se reellisesti sanottuna tää on ihan niinkö, tää koko maakuntahallinto on ihan täys paska mun mielestä. Mun mielestä olisi pitänyt tehdä niin, että kuntien velvoitteita olisi laskettu, samoin valtionosuuksia, eli tulosiirtoja ja siirretty verotuksen painopistettä enemmän kunti, niin että valtio verottaa vähemmän ja kunnat verottaa enemmän. Silleen saataisiin alueellista autonomiaa vahvistettua. Oma pelko on, että maakunnissa isot kaupungit ja kasvukeskukset maksaa muidenkin osuuksia. Olisi niin kepulaista. No, varmasti just näin. Toisaalta maakunta- tai sote-uudistuksen myötä, kun palvelut keskittyy, niin varmaan myös niissä kasvukeskuksissa ja isoissa kaupungeissa on enemmän niitä palveluita. Joten voi olla komsi.
Rakentamista on nopeutettua kansalaisten valitusoikeutta rajoittamalla. No onpa taas kyllä. Miksi nämä on toteamuksia? Miksi ei nämä ole kysymyksiä? No siis kansalaisten valitusoikeutta täytyy rajoittaa tiettyyn pisteeseen asti, mutta täytyykö se tehdä rakentamisen nopeuttamiseen? Valitusoikeus tulee olla, mutta kaavoitushankkeiden valitukset tulee lähettää ja käsitellä tietyssä ajassa, jonka jälkeen päätös jää lainvoimaiseksi ja kaavoitus etenee kyseisen päätöksen pohjalta. Liian suuret valitusoikeudet ovat johtaneet Suomessa tärkeiden kaavoitus- ja rakennushankkeiden tarpeettomaan venymiseen. Oulu esimerkiksi on erittäin hyvä esimerkki, jossa keskustan kallioparkkia vatkattiin kunnanvaltuustossa varmaan 20 vuotta. Ja ensimmäistä uuden matkakeskuksen eli Oulun keskustassa olevan juna-aseman ja linja-autoaseman uusiminen on ollut ensimmäistä kertaa tapetilla joskus 80-luvulla. Ja sen piti alkaa jo 2000-luvun puolessa välissä, eli 2005 jossain korvilla. Mutta aina valtuustosta toiseen. Valtasuhteet on muuttunut ja virkamiehet on muuttunut ja valitusrumba on jatkunut. Ja ei vittu sitä. Siitä ei tule ikinä valaamista siitä hommasta. Niin onhan se nyt naurettavaa. Ja kuka tahansa mistä tahansa käytännössä voi valittaa. Niin vittu, jos tämä enää on tekijöiltä, jarrutetaan pääkaupunkiseudun hankkeita tai, tai vaikka toisipäin. Niin ei ole paljon järkeä. Kena kuttaja kysyy, että Tere, ootko koskaan joutunut päässyt väittelemään politiikan asioista esimerkiksi paneelikeskustelussa henkilön kanssa, jolla on vahvasti eriävä mielipide sinun kanssa? Hei, olihan mä tuolla vapaa-ajattelijoiden. Jos te löydätte, siis se oli Vantaalla Cinderella-simulaattorissa, eli hotelli Vantaalla. Vapaa-ajattelijat järjesti vaalipaneelin. Se oli varmaan just tuolla 8.4. Ja siellä mä olin. Ja siellä itse asiassa käytiin vähän. Aika sivistyneesti se käytiin se keskustelu, mutta tietystä asioista, vaikka siellä nyt tietenkin taputeltiin selkää, koska teema oli niin selkeästi, tai siellä oli niin selkeästi samanmielisiä. Ja ei kannata nyt ottaa niin kuin silleen, eihän täällä kotona omassa komentokeskuksessa ole helppo uhota ja lässyttää, mutta kyllä mä aika sääsyä jatkaisin loppujen lopuksi. On tuolla mielestäni ihan sovittelevakin jopa. Yksityisautoilijoita suositaan liikaa kaavoitusratkaisuissa. No en kyllä tiedä. Mun mielestä on tärkeää, että meillä on niin tieinfra kuin kevyen liikenteen infrakin kunnossa. En tiedä, suositaanko sitä jotenkin merkittävästi. Kyllä kai se painopiste on koko ajan siihen suuntaan, että on selvompaa liikkua. Mutta kyllä tuolla kun kattelee 15 astetaan pakkasta, niin kyllä ne pyörätiet aika tyhjiä on. Että kyllä täytyy myös muistaa se, että niin kyllä se sillä käyttöasteellakin on merkitys. Se on kun, no katsotaanpa, Lehdantti sanoi, että valitukseen oikeutettujen piiri poikkeaa kuntalain mukaisesta. Valitukseen oikeutettuja ovat kunnan jäsenten lisäksi myös eri viranomaiset, erässä tapauksessa naapurikunnat sekä erät järjestöt. Toisaalta vaikutuksiltaan vähäisten kaavamuutosten kohdalla valitusoikeus on poistettu kunnan jäseneltä ja se on viranomaisten ja järjestön ohella niillä, joiden oikeuteen velvolliset on täällä. Mutta vaikutuksiltaan vähäisten. Tähän ei todennäköisesti koske just niitä kallioparkkihankkeita ja muita megastruktuurissa. Yksityisautoilijoita suositaan liikaa kaavoitusratkaisussa. Olisi kiva saada joku tai siis niinkö, että miten niin? Kyllä yksityisautoilijoita on suosittu. Tai tällä on varsinaisesti ruuhkatonta aamusi oo. Ja onko joku paikka, mihin pyörällä tai kävellä ei niinkö pääse pyöräteitä tai käylyteitä pitkin? Mä oon jokseenkin eri mieltä. Kyllä mä oon sitä mieltä, että jos se autopaikka vaatimus kaavoituksesta pitäisi poistaa ja mun mielestä ei mitään ilmaisia parkkipaikkoja Espoossa. Siis jos nää käytät jotakin tilaa omaa autos parkkipaikkana, niin sitten vittu maksat siitä, etkä valita, että pitäisi saada kaikki ilmaiseksi. Mutta se, että suositanko, niin en tiedä. Ei. Noniin, mestari rupeaa taas availemaan ääntä tuolla. Jää, ottaispa vähän keksiä. Autoilijatuskin suositaan kohtuuttomasti sen aiheuttavan taloudellisen toimeliaisuuteen suhteutettuna. Rakentamisen autopaikkanormista pitäisi luopua, eikä pysäköinnistä tule Espoossa tehdä maksutonta. Tieto on kuitenkin pidettävä kunnossa, ne palvelevat myös julkista liikennettä. Onhan aika lyhkäisiä nämä mun vastaukset, mutta meikä flunssonen aivo ei nyt kyllä pysty parempaan. Mä katsoin, jos mä revisioin näitä sitten vielä jälkikäteen. Kunnan pitää tukea yrityksiä tarjoamalla niille halpoja tontteja.
Mua ärsyttää tää, koska mä oon niinku äärimmäisen yrittäjä myönteinen, mutta ei kunnan velvollisuus ole tarjota kellekään halpoja tontteja, vaan kunnan velvollisuus on tarjota riittävästi markkinahintaisia tontteja. Tonttien määrä tietysti korreloi niiden hinnan kanssa, mutta ei markkinahinnasta tarvi kunnan tinkiä. Siis että jos oot ostamassa vähän sama homma kuin niiden autopaikkojen kohdalla, niin jos haluat itsellesi palaa maata, niin maksat siitä sitten oikein hinnan. Nikke sanoi, että Yleltä tuli juuri lyhyt dokumentti Suomen laittomasta nuuskakaupasta. Tuli mieleen, mitä Tere on mieltä nuuskasta. Koetko sen yhtä tyhmänä asiana kuin kieltolain, jolloin se pitäisi kaataa palata kauppoihin, jos mahdollista, vai olisiko joku muu vaihtoehto? Mun mielestä se nuuskan kieltolaki on täysin ääliömäinen, ei välttämättä sen takia, että suojellaanko tässä nyt kansanterveyttä tai mitään muuta, vaan siis siitä, että sen niinku tai siis sen konkreettinen ihan primääri haitta on se, että se rajoittaa ihmisten vapauksia tehdä omalla kehollaan mitä he haluaa. Siis ihan täysin mun mielestä ehdottomasti nuuskan myyntikielto täytyy purkaa ja myös sitä heille, jotka sitä haluaa. En ole itse mikään erikoinen nuuskaystävä, toisinaan on käyttänyt, mutta puhutaan tällä hetkellä mun käyttötahti on ehkä 2 pussia vuodessa. Kunnan pitää tarjota riittävän määrä tontteja yritysten käyttöön, mutta perittävä niistä markkinahinta. Tonttien tarjontaa kasvattamalla hintoja voidaan laskea, mutta alle markkinahinnan yritystoimintaa ei tarvitse tukea. Jos se kysyy, että onkohan se ihmisen oma asia, jos tulee suusyöpänsä julkisilla rahoilla hoitamaan. No ei, mutta tässä on... Tämä on se iä ikuinen kiistakapula, ja kyse on lähinnä siitä, että kun me on sitouduttu hoitaan kaikki, ainakin tiettyyn pisteeseen asti kaikki sairaudet ja vammat ja muut, niin mun mielestä meidän on hirveän vaikeaa lähteä erittelemään sitä niin sanottujen todennäköisyyden perusteella, että siis keuhkosyövän voi saada, vaikka ei ole koskaan tupakoinutkaan, joskin se on niin verrattuna epätodennäköistä. Ja samalla tavalla suusyövän voi saada tai kurkkusyövän voi saada, vaikka ei ole koskaan käyttänyt nuuskaa. Että se, että me lähdetään sitten osoittamaan, että mistä se johtuu, niin se ei välttämättä edes lääketieteellisesti mahdollista. Ja sen takia tämä on vaan kysymysmerkki. Mutta mä näkisin, että jos me lähdetään nyt sitten tämän perusteella eväämään hoitoja joiltain ihmisiltä, niin se on kyllä loputon suo siinä mielessä, että jos nyt ajatellaan vaikka, että niin kuin mulla meni polovi lasketellassa lomareissulla, tai se lasketellassa mennyt vaan mä vein vittu elämäni lipaat lounasterassilla, onneksi ei muutaman päivän laskea, mutta mulla meni polvilumpio pois paikaltaan. Ja kenen vika se on muuta kuin mun? Ei yhtään kenenkään. Ja no toki julkinen puoli ei sitä nyt hoitanut, koska mulla on onneksi vakuutukset, mutta jos mulla ei olisi ollut yksityisen puolen vakuutusta, niin julkinenhan sen olisi hoitanut. Ja julkinen kantaisi kaikki ne seuraukset vielä siitä potentiaalisesti huonosta kuntoutuksesta tai muusta. Mutta eikö niitä saa sitten säännellä, jos ne pitää hoitaa? No ei, mä ymmärrän tämän ajatuskulun, mutta tavallaan mun mielestä tämä hoitovelvollisuus ei anna oikeutta sääntelyyn. Sen takia, että ne on 2 eri asiaa. Mä voin demonstroida tätä sillä, että mä otan nyt täältä vaikka tämmöisen keksin näin. Ja mä sanon, että kuka tahansa saa tämän keksin, jos ne tarvitsee keksiä. Ja nyt sillä perusteella, että mulla on tässä keksi, jonka kuka tahansa voi saada, jos ne se haluaa tai sitä tarvitsee, niin mä saan tehdä jotakin päätöksiä niiden rahan käytön tai niiden elämän suhteen. Niin tähän ei mene niin. Siis että tämä hoitovelvoite on suora seura. Siis esimerkiksi keuhko- tai suusyöpien tämmöinen niin sanottu hoitovelvoite on suoraa seurasta siitä, että me on demokraattisesti päätetty yhdessä, että me hoidetaan kaikki apua tarvitsevat ihmiset sitten julkisella, jos ei yksityisellä. Niin, että seuraus...
että seuraus tähän niin kuin hoitovelvoitteeseen, näihin kustannuksiin, on se, että me on yhdessä tehty tämmöinen päätös. Se ei ole seurausta siitä, että joku on tupakoinut tai joku on käyttänyt nuuskaa, vaan siitä, että me on päätetty hoitaa näin. Ja jos me halutaan tähän muutos, niin silloin meidän täytyy päättää, että me ei tarjota hoitoa. Ja silloin me ajaudutaan semmoiseen noidankehään, mistä mä äsken puhuin. Silloin me tullaan käyttämään helvetisti resursseja siihen, että me mietitään, että kenen mikäkin vamma tai vaiva tai sairaus tai mikä tahansa on aiheutunut niin sanotusti omasta viasta ja hoidetaanko sitä vaiko eikö. Ja mihin vetää rajaa sitten? Liikalihavuus, urheiluvammat. Mä näen, että se on semmoinen Pandoran lipas, että sitä ei kannata. Ennemminkin kannattaisi tarjota ennaltaehkäisevää hoitoa. Auttaa ihmisiä pääsee irti siitä. Suomi on sitoutunut leikkaamaan liikennepäästöjä merkittävästi vuoteen 2020 mennessä. Miten Suomen liikennepäästöt saataisiin tehokkaimmin leikattua niin, ettei siitä aiheutuisi kohtuutonta vaivaa kautta kulujen nousua kuluttajille? Mikä oli se paras ratkaisu? Liikennepäästö, nimenomaan liikennepäästöjä. No sähköautoistahan pöhistää helvetisti, mutta tosiasia on se, niin kuin ainakin nykyisten tilastojen valossa, että sähköautot ei ikävä kyllä tuu vielä ainakaan muutaman vuosikymmenen, niin antaa meille semmoista, sanotaan, että sähköautot ei ole se messiasteknologia, joka pelastaa meidät fossiilisten polttamiselta ainakaan tarpeeksi ajoissa. Mä vaikka tää yhteiskunnan tasolla ehkä isoin merkitys olisi sillä, että luotaisiin ja kannustettaisiin luomaan yrityksiä ja ylipäätään yksityisiä ihmisiä, tai niinku ihmisiä yleisesti ottaen niitä etätyömetodeita. Mä lyön vaikka vetua, että pääkaupunkiseudullakin on ihan helvetin monen määrä toimihenkilöitä, jotka pystyisi tekemään aivan hyvin 3 päivää viikosta töitä kotua käsin. Mutta koska Suomessa edelleen vanha kansa johtaa yrityksiä ja julkista sektoria, niin se ajatus siitä niin 70-luvun management by perkele ihanteesta, jossa ihmiset pakotetaan toimistolle, koska jos ne ei ole toimistolla, niin silloinhan ne ei ole töissä, eikä ne tee omia hommia, vaan ne sluipaa jossain. Niin sehän se ajatusmalli on se, mutta todellisuudessa ihmiset tekee ne työt, jotka niiden homma on todennäköisesti joka tapauksessa. Mulle henkilökohtaisesti tämä mun komentokeskus, mä oon investoinut tähän helvetisti rahaa sen takia, että mä viihtyisin tässä. Mä istun tässä pitkiä aikoja editoimassa videoita, kirjoittamassa blogeja ja pelaamassa pelejä ja tekemässä töitä. Sen takia mulla on täällä lisätasot, johon mä voin nostaa työtietokoneen ja laittaa tuohon lisänäytölle juttuja. Mun työtehokkuus nousee, kun mulla on 2440p-näyttöä tässä ja työläppäri ja mä voin tässä tehdä hommia. Kuunnella musiikkia, mitä mä haluan, ja juo teetä, mitä mä haluan, ja neppailla ja näin päin pois. Eikä joku ole koko ajan norkoilemassa tuossa ovella ja vaatimassa niinku huomiota, joka keskeyttää mun työntöä. Niin mä luulen, että se olisi se niinku ensimmäinen iso askel. Se, miten sitten, mikä se teknologia on, jolla fossiilisia polttavat autot esimerkiksi loppujen lopuksi korvataan, niin en tiedä. Vetyä ja sähköä on rummutettu vuosikymmeniä ja ne ei ole vielä lunastanut niitä lupauksia, joita niiden kuviteltiin lunastamaan. Että jos mä tähän tietäisin vastauksen, niin olisin rikas mies. Monet myös tekee kuulemma jopa tehokkaammin töitä kotona kuin siellä toimistolla, sanoo tois. Niin, nimenomaan. Mä ainakin teen henkilökohtaisesti. Mutta mä en tosiaan tiedä, mikä se teknologia polttokennoista ja kaikesta. Kun mua niinkö häirittää tässä ylipäätään tässä koko keskustelussa se, että näistä niin sanotusta messiasteknologioista, sähköautoista, polttokennoautoista, kaikesta muusta, niin kun mä oon lukenut näistä juttuja viimeiset 20 vuotta, ja mä olin niistä innossaan ensimmäiset 10 vuotta, ja sitten mä aloin tajuta, että tää ei ollutkaan niin yksinkertainen juttu, kuin annettiin ymmärtää. Ja musta on tullut pikkuhiljaa kyynikko sen asian suhteen, koska musta tuntuu, että nää teknologiat on silti niin marginaalisia siihen kiireeseen nähden, mikä meillä on fossiilista polttamisen lopettamisen suhteen, että en tiedä.
siis mä toivon, siis mä toivon sydämeni pohjasta, että sähköautosta tulee normi tulevan 10 vuoden sisällä, mutta mä en hetkeäkään, en kyllä pysty luottamaan nykyisen tilastotiedon valossa siihen. Suomessakin on vain muutama sata sähköautoa tällä hetkellä. Ympäristö ja luonto, kysymys 3,5. Ympäristö- ja luontoarvosta voidaan joustaa, jos siten voidaan lisätä työpaikkoja. Tää on talouskasvu ja ympäristöasioiden ei tarvitse olla ristiriidassa keskenään. Jos näin kuitenkin on, on tärkeämpää suojella biosfääriä kuin vaarantaa luonnon monimuotoisuus ratkaistaksemme ongelmia, jotka olemme itse luoneet. On moraalisesti vastuutonta laittaa tulevat sukupolvet maksamaan virheestä, johon syyllisiä olemme me tai meitä edeltäneet sukupolvet. Ja tää talouskasvu ja ympäristöasioiden ei tarvitse olla ristiriidassa keskenään on Suomen ekomodernistien keskeinen ajatus. SEM eli Suomen ekomodernistit on semmoinen poliittisesti sitoutumaton ja teknologianeutraali kansalaisjärjestö, joka yrittää puhua järkevämmän energia- ja ympäristöpolitiikan puolesta. Ja mä oon SEMin yksi perustajajäsenistä ja tällä hetkellä ylpeä jäsen, joskaan mulla ei ole SEMille niin paljon aikaa kuin mä toivoisin. Mutta jos teitä kiinnostaa ympäristötoiminta ja ympäristö- ja energiapolitiikka, niin suosittelen lämpimästi tsekkaamaan ekomodernismi.fi, kun ei meinaa muista tuota. Ja Facebookissa on myös Suomen ekomodernistien keskustelupalsta, sinne kannattaa tulla. Jaaha, siellä on ihan hyvä sitten. Tuotko ydinenergiaa vai et? Tuen ydinenergian rakentamista kyllä. En ehkä noiden massiivisten megayksiköiden rakentamista niinkään, vaan mä toivoisin, että Suomessa keskityttäisiin kehittämään niin sanottuja modulaarisia tyyppihyväksyttyjä ydinenergiaratkaisuja, joiden myötä me voitaisiin rakentaa ehkä tuommoisia 200 megawatin pannuja, ja niillä voitaisiin tuottaa kaukolämpöä ja sähköä paikallisesti, ja ne olisi, mä älyin vaikka vetoa, että ne on ihan ehdottomasti nopein tie niin sanotusti dekarbonisoida meidän energiantuotantojärjestelmää. Ei tietenkään liikenteen päästöstä, sillä ei välttämättä päästä eroon. Mutta jos esimerkiksi suurten sanotaan, että 10 suurimman kaupungin kaukolämpöverkot liitettäisiin reaktorin, tai siis otettaisiin lauhdevesi talteen ja syötettäisiin se kaukolämpöverkkoon, niin mä luulen, että siis varmaan tilastollisesti Suomen päästöt romahtaisi merkittävästi. Siitä on olemassa tilastoja, ne löytyy sieltä Suomen ekomodernistien Facebook-sivultakin ihan kysymällä, mutta mä en nyt niitä jaksa ruveta etsiin teille, koska fuusioenergia. Niin, fuusioenergia on kans yksi niistä lupauksista, joiden mä toivon oikeasti toimivan, mutta ne on mun mielestä samaa kategoriaa kuin pelkästään tuulivoimalla pyörivä smart gridi tai 100% sähköautokanta. Mutta mä haluan, että ne toimii. Turvapaikkakysymys arkikategoriassa. Kato, nytkö se tuli? Omaan kuntani tulee ottaa vastaan Suomesta turvapaikan saaneen. Eikö kai tätäkin säännellään jotenkin? Siis, tuleeko? En mä tiedä, tuleeko ottaa. Kai siihen joku velvoite. Kyllä mä noin niin yleisesti ottaen, niin on sitä mieltä, että kyllä sitä taakkaa pitäisi jakaa. Se on sitten, että mun mielestä ne isot linjat vetään Arkadianmäellä ja kunnat sitten pelaa niiden mukaan. Pitäisikö Suomeen ottaa näin paljon ihmisiä, näin paljon turvapaikanhakijoita, kun nyt on otettu, tai pitäisikö turvapaikkoja myöntää vähemmän tai enemmän, niin mä oon edelleenkin sitä mieltä, kun mä olin muutama vuosi sitten, kun mä ekan kerran asiasta blogaasin, että mun mielestä meidän pitäisi suhteuttaa kotouttamiseen käytettäviin oleviin varoihin se määrä. Laita ovi toki kiinni. Mestari meni näköjään sängen pohjalle. Niin, että suhteutetaan resursseihin se maahan otettujen pakolaisten tai turvapaikanhakijoiden määrä.
Eikä silleen, että otetaan joku X määrä ja sitten todetaan, että vittu rahat ei riittänyt eikä kukaan oikeastaan kotoutunut kauhean hyvin. Ei siinä ole mitään järkeä. Mikä on nuorilla parikymppisellä miehen alueella paras tapa päästä politiikkaan? Onko vinkkejä? Kysyy Nikke. Etit sen oman puolueesi ensin. Mikä vastaa sun arvoja, sun tavoitteita politiikassa kaikista parhaiten. Ja sitten, jos olet parikymppinen, niin ehdottomasti nuorisojärjestön kautta kannattaa lähteä. Eli on olemassa vihreät nuoret, kokoomusnuoret, demarinuoret, kepunuoret. Kyllä mun mielestä kaikilla persunuoret. Kyllä mun mielestä kaikilla poliittisilla järjestöillä taitaa olla. Mä en tiedä, onko piraattinuoretkin on. Liberaalipuolueella ei taida olla kuin niin sanottu ukkopuolue. En ole ihan täysin varma. Mutta siellä toisaalta on niin nuorta porukkaa muutenkin liberaalipuolueessa, että olisi ehkä vähän redundanttia perustaa sinne oma. Mutta siis ei sun tarvitse tehdä muuta kuin etit sen oman puolueesi. Niiltä kaikilta löytyy todennäköisesti jonkinlainen nettisivu. Nää voit sitä kautta liittyä jäseneksi. Ja yleisesti ottaen, varsinkin suurilla paikkakunnilla, niin näillä nuorisojärjestöjen piirijärjestöllä on jonkinlainen vastuuhenkilö, joka pyörittää siellä sitä nuorisojärjestöarkea, niin sille voi ihan hyvin vaikka soittaa. Ne on yleisesti ottaen niinku mukavaa porukkaa ja ne opastaa alkuun ja ne etsii teille sitten luottamustehtäviä tai, ja kertoo mitä tulee tapahtumia ja muuta. Ja sitten se on vaan omasta aktiivisuudesta kiinni. Sitten vaan niihin tapahtumiin mukaan ja nuorten tapahtumat on siitä mukavia, että niissä yleensä juon kaljaa ja niissä on tietenkin nuorekasta porukkaa ja muuta. Mutta, mutta se vaatii sen niinku ne ensimmäiset askeleet, että nää kehtaat mennä, esitellä itses ja aukasta suus. Niin se on oikeastaan se iso askel. Olettaen, että kiinnostusta löytyy tuhlata aikansa pään, niin no pään seinään hakkaamista tää kyllä on saura. Tuossa sanoi, että itselle nyt ensimmäiset vaalit, johon pääsee äänestämään. Suosittelen käyttämään kuitenkin sitä äänioikeutta. Mutta kyllä mä niinku yleisesti ottaen nämä vaalikoneet on ainakin mulle toiminut. Musta tuntuu, että nämä on pikkuhiljaa tälleen menemässä paskempaan suuntaan, että nämä kysymykset on aivan tämmöisiä dillejä. Näistä ei oikein saa oikein kiinni. YouTube nuoremmille, kun nuoret käyttää YouTubea paljon, niin YouTube-skene on Suomessa aika epäpoliittinen vielä toistaiseksi. Espoo voi puolestani ottaa vastaan turvapaikanhakijoita, mutta vastaanotettavien määrä pitää mitoittaa niin, että meillä riittää resurssit tehokkaaseen ja onnistuneeseen kotouttamiseen. Kyllä mulla on sydän särkyy ajatella niitä ihmisiä, jotka vaikka just tuolta ISISin kynsistä yrittää paeta, mutta realiteetit on vaan se, että kaikkea ei meilläkään yksinkertaisesti. Ei massit vaan riitä. No onneksi edes muutama löytyy omasta mielestä YouTube-poliitikointi on paras tapa ottaa yhteys varsinkin nuori äänestäjiin. Mm. Mitä mulla nyt äkkiä tulee mieleen, niin no minä tietenkin sitten vihreistä on tuo Sillanpää, Emil Sillanpää. Sillä on ihan hyviä juttuja. Sitten on no Tiina Viik, Tuukka Kuru ja tää Junes, tää niinku klikki. En ehkä kauheasti heidän jutustaan perusta. Tuukan kanssa on ollut muutaman kerran ryyppäämässä ja se on ihan mukava jäbä liveenä, mutta Viikkiä ja Lokkaa en ole koskaan tavannut, enkä tiedä haluanko tavatakaan. Sitten on tää Otto ja Jari ja Otto Show. Jarilla ja Otolla on mun mielestä ihan hyviä settejä. Menee tuommoisena niinku podcast-tyyppisenä, ei niissä paljon nähtävää ole. No sitten Dystopia FM tekee. Se löytyy tuon Facebookin kautta. Tommi Opelve ja Jenni. No, Jenni. Se löytyy semmoisen käyttäjän kuin Jenni alta. Ne Dystopia FM-jutut. Mä olin tuossa joitain viikkoja heillä kanssa vieraan. Ihan hyvä keskusteluohjelma. Mutta kysymys 4,2. Kirjastojen palvelusta voisi periä vuosimaksu. Ei. Tästä oli. Mutta mun mielestä se vähän niinkö kumoaa sen koko kirjastoajatuksen, jonka on tarkoitus kuitenkin olla ilmanen kaikille käytettävissä oleva resurssi. Se, että jos kirjaston palvelut vajoaa köyhimpien ulottumattomiin, niin en mä en tiedä haluanko mä asua siinä niinkö idioottien kansattomassa Suomessa.
että jos tämmöisellä ilmaisella kirjastolla pystytään vähänkin ehkä sitä idiotismia, niin kyllä mä siitä on. Mä ymmärrän tämän niin, että tämä on jälleen kerran yksi julkinen palvelu, jonka rahoitusta täytyy miettiä rahoituspohjaa, mutta noin yleisesti ottaen, niin kyllä kirjasto pitäisi piettää ilmassa. Kysymys 4,3. Tulorajat kunnan vuokra-asunnossa on poistettu. Niiden tarkoitus on kuitenkin olla niin köyhimpien käytössä. En tiedä oikein, että miksi ne pitäisi. No, siinä mielessä siis meillä pitäisi olla paljon enemmän tarjontaa vuokra-asuntomarkkinoilla, jotta hinnat olisi alavempia ja ihmisille riittäisi paremmin asuntoa. Tämä liittyy taas siihen kaavoituspolitiikkaan. Minusta tuntuu, että kun kunta on kuitenkin se, joka tarjoaa köyhimmille nuokin palvelut, niin se, että niitä voitaisiin jakaa paremminkin toimeentuleville. Tämä johtuu nimenomaan siitä, että meillä ei ole tarpeeksi halpoja asuntoja markkinoilla. Määritteleekö ihmisen tulot asunnon tarpeen? Ei. Ei määrittele, mutta ihmisen tulot määrittelee kuitenkin aika paljon sitä, pystyykö, tai minkälainen maksukapasiteetti sitä asunnosta ja yleisesti ottaen kunnallisella puolella tai kaupungin vuokra-asunnotkaan on halvempia tavallaan niin subventoitua asumista. Mä ymmärrän pointti, mutta jos tulorajat voitaisiin poistaa, jos kaavoitusta merkittävästi purettaisiin ja annettaisiin rakennusliikkeitä rakentaa enemmän asuntoja. Asumistukea sinne silti annetaan. Tämä on ehkä siinä mielessä vähän vaikea kysymys, että jos tuo asumistukireformi pitäisi olla ja kaavoitusta pitäisi muuttaa. Monta asiaa vaikuttaa siihen, että jos ne tehtäisiin, niin tulorajathan voitaisiin ihan heittämällä poistaa. En mä sitä niin kategorisesti. No siis näinhän se on. Kunnan ei tule omista asuntoja. Vastaisi kunnon liberaali. Lehdon Antti on täysin oikealla jäljellä tässä hommassa. Ja se ei pitäisikään. Mutta silloin sen kaavoituksen täytyisi olla niin vapaata, että niitä asuntoja saataisiin markkinoille tarpeeksi. Just näin. Mä menen nyt tällä vastauksella kuitenkin. Vasta puolessa välissä vastaan. Onko näitä näin vituusti? Oh! Voi vittu. Tässä menee klokkoja. Meni vähän jutteluksi, nyt koitetaan pistää kiirettä. Älä huoli, me pidetään seuraa ja hiastetaan edestään tää omaa hylläkys. Antakaa tulla vaan. Nikke kysyy, että Emma Karilta tuli 3.3.2017 kannanotto ja suunnitelma, miten poikien syrjäytymiseen koulussa voitaisiin puuttua ja miten nuoret pojat saataisiin takaisin oppimaan. Oletko itse miettinyt konkreettisia ratkaisuja siihen, miten alakouluikäiset pojat saataisiin takaisin oppimaan ja miten heidän syrjäytyminen voitaisiin ratkaista kataisesti? No mitään tietenkään semmoista niinkö taikatemppua siihen ei varmasti ole, että se on sitten pitkä aikaväli ongelma, mutta siis pisteet siitä Emma Karille, että teki tämmöisen aloitteen, mutta mä luin ne läpi. On tällaista tässä vielä aukikin. Mä luin nämä jutut läpi ja siis nämä on tämmöistä vaalihuttua oikeasti. No ihan täyttä vaalihuttuna. Se mitään konkreettia sukupuolesta vahvuus. Sukupuolesta tähän vahvuus sillä, että tehdään koulutuksesta sukupuolisensitiivistä, eli koitetaan olla noteraamatta kenenkään suppean mieskuvan. Tämäkin on niinkö suppean mieskuva, että niinkö poikien kehityksessä ongelma Emma Karin mielestä on se, että mieskuva on väärässä. Lisätään miestä osuutta. Ei niitä tarvitse lisätä, kun ne hakee sinne, jotka haluaa ja sillä selvä. Siis mä tavallaan niin ymmärrän tämän ja mun mielestä tämä on hyvä juttu, mutta täältä mun mielestä puuttuu tämmönen pojat lukema. Poikia kiinnostavia kirjoja. Just oli puhe siitä, että sukupuolesta vahvuus ja sukupuolineutraalinen. Miten me sitten stereotypisoi, että mikä poikia kiinnostaa. Sarjakuvat, tietokirjat ja Kapteeni Kalsari. Harrastus kaikille. Ei, tämä ei tule. Siis tämä joka puolue nyt rummuttaa tätä, että kaikille ilmanen harrastus, mutta vittu, millä rahalla tämä tai kysympähän vaan tukea niveluessa. Nämä on, siis kuka tahansa voi olla näistä samaa mieltä, mutta sitten kun kysyt, että miten nämä toteutetaan, niin se on sitten eri juttu. Mun mielestä peruskoulussa pitäisi tutkia ennemminkin niin keinoja
tukea sitä, niin kuin tuntuu, että pojille hyvin luonnollista tapaa oppia tekemällä ja kokeilemalla. Mä olin aivan hirveässä ongelmissa välillä peruskoulussa, kun mä en jaksanut istua paikallaan. No, ei mun niinkö älyssä ole mitään vikkaa, mutta se ei niinkö se pulupetissa istuminen ei sopinut mulle ollenkaan. Ja sitten kun jotkut aineet oli vielä niin helppoja, niin... mutta onko mulla jotain niinkö konkreettista semmoista hyvin jäseneltyä ehdotusta asiaa, niin ei. Mulla oli tarkoitus tehdä tuosta aiheesta jonkinlainen vlogi. Mutta se varmaan nyt jää sitten tulevaisuuteen. Ei mun älyssä ole vikaa, sehän riippuu keneltä. No näinhän se on, mutta mä itse kuvittelin, tai haluan uskoa, ettei mun älyssä ole mitään vikaa. No onko se merkki siitä, että mun älyssä on sitten vikaa, menee tiedä. Kuntani käyttää liikaa rahaa urheilupaikkaan rakentamiseen ja ylläpitoon. No mulla ei rehellisesti sanottuna minkälaista aavistusta, mikä se rahasumma on, mitä Espoo käyttää. Tää on nyt kestänyt niin kauan tää homma, että mä en viitä ruveta sitä budjettia tuolta perkaamaan. Mutta intuitiivisesti mä vastaan, että jokseenkin eri mieltä. Tai en mä tiedä. Liikaa. Tääkin on liikaa. Myös pitäisi olla niin, että käyttääkö kunta liikaa vai liian vähän rahaa. Mä voisin sanoa, että musta tuntuu, että nää käyttää sopivasti. Kyllä mun mielestä Espoossa on hirveän hyvä urheilumahdollisuus. Tietenkin kaikki maksaa ihan saatanasti. Mutta noin yleisesti ottaen kenttiä on hyviä. Ulkojäätä, pelipaikkoja ja jalkapallokenttiä. Kaikki on aika mun mielestä. Tääkin olisi tietenkin kiva, kun kaikki maksaisi omat harrastuksensa. Mutta kyllä on yleisesti ottaen niin nuorten harrastamismahdollisuuksia. Ylipäätään liikunnan harrastamismahdollisuuksia. Pian ihan tärkeänä juttuna. Itsi vitsi, fiksu mies, olette perustelleet hyvin asioita. Koetat mielestäni välttää hyvin tuomasta sanahelinä ja käsien heiluttelua, eli vastaat suoraan, jos et tiedä asiasta tarpeeksi, tai sinulla ei ole ratkaisu. Niin, mun mielestä olisi kyllä kivaa, jos poliitikassa ihmiset olisi vaan rehellisiä. Tai joskus olisi ihan ok sanoa, että hei, että sori, en tiedä, että mun täytyy ottaa selvä. Mutta just tähän asiaan mä en pysty ottaankaan. Saako netissä enää kehua? Se on vähän tuntuu kyllä. Mutta kyllä ihmiset, kyllä mulla on semmoinen kokemus, että ihmiset uskaltaa aika hyvin kehua. Mitä mä omia palautteita luo ja muuta, niin ihan kiva. Tietenkin mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mä nyt satuin aloittamaan poliittisen YouTubettamisen silloin, kun sillä niinku saralla ei ollut käytännössä kuin ihan kourallinen ihmisi. Mutta toivottavasti kilpailu niinku paranee tässä hommassa. Mitä tää tarkoittaa? Jokaisen pitää päästä palveluiden äärelle joukkoliikenteelle. Kysymys 4,5. Taas kaunis ajatus, mutta mitä se tarkoittaa? Kuinka kaukana bussipysäkistä sun pitää olla? Kyllähän jokainen ennemmin, siis että jos olet valmis vähän kävelee. Yleisesti ottaen. Siis Espoossa vai koko Suomessa? Tämä on ihan täysin mahdottomuus, jos ajatellaan ihan valtakunnallisella. Täysin mahdottomuus ajatellaan ihan Espoon tasolla. Näillä ja julkisen liikenteen verkoston ylläpitäminen Espoossa, puhumattakaan koko maan tasolla, ei ole kustannustehokasta eikä kustannusten puitteissa todennäköisesti mahdollista. Joukkoliikennettä tulee kehittää ja ylläpitää, mutta se ei yksinkertaisesti voi palvella kaikkia. Sillä varauksella tietysti, että kaikki asuu Kehä kolmosen sisäpuolella. Olemalla rehellinen häviää vaalit Kalle Isokalle. Isokallilla on kyllä ihan hyviä kirjoituksia. No Helsingissä on varmaan helppo vastata tuohon kysymykseen, koska käytännössä se joukkoliikenteen kattavuus on niin suuri. Olipa erikoinen. Wolfi sanoi, että tällään peräseudulla kun asuu, niin julkisella liikenteellä palveluiden luo pääseminen olisi aika mahdottomuus. Se on meikälle ainakin pakko omaa aata omistaa, jos haluaa vaikka ihan lähikaupassa käydä, kun ei julkinen liikenne tarpeeksi hyvin tällä kuulin. No se on varmaan se todellisuus. Mutta jos Wolfi mietit, että joku tarjoaa sulle, että voit päästä bussilla kotua, kauppaan tai terveyskeskukseen, niin sanoisitko, että jes, laitetaan ja kasvattakaa veroäyriä saman verran, vai toteaisitko, että no, ehkä mä pärjään tällä omalla autolla, että pidetään verot maltillisesti.
Jos, niin eihän sitä voi ajatella, että jostain Tunturin kylästä pitäisi vasta metrolla yliopistollisen sairaalan puolessa. Karrikoiden just näin. Kysymys 5.1. Espoon missä nimessä tulee nostaa veroprosenttia länsimetron takia? Miksi tämä pitää? Eikö tässä voisi olla, että Espoon missä nimessä tulee nostaa veroprosenttia? Siihen on se lepovasta, mutta just länsimetron takia. En mä tiedä. Vittu, jos se lasku täytyy maksaa, niin sehän täytyy maksaa. Ei sitä vankia sitä niinku luistaa. Tai sitten realisoidaan niitä tai niinku niin, omistuksia realisoidaan sitten. Joko kiinteistöä tai osakkeita tai jotain. Espoon ei tule nostaa veroprosenttia, vaan sopeuttaa menot tuloihin ja tarvittaessa oli syy mennään kasvun sitten länsimetro tai mikä tahansa muu hanke tai palvelu. 5.2. Radiokärjä ei kannata rakentaa, mikäli kustannusarvio nousee nykyisestä 275 miljoonaa. Siis jos ihan oikeasti tämmönen voitaisiin kustantaa, niin totta toki ottaisin sen vastaan, mutta tuntuu, että se veisi aivan liikaa resursseja, että ei sitä saisi mitenkään erikoisesti toteutua. No niin, no se on se, just se ongelma. Oliko Espoon talous paljonkin ylijäämän? Ei ollut, kun... Mitä vittua, se oli joku 300 miljoonaa kappakkasella tai jotakin. Ainakin, en ole ihan varma mikä viime vuoden tilanne, mutta eilen just katoin 2015-2014 muutoksen, niin taisi tulla nettovelkaa 200 miljoonaa helutlissa. Mutta sitä mä en tiedä, että mitkä ne nyanssit siellä, kuinka paljon esimerkiksi länsimetrokustannuksia on, jotka on sitten jyvitetty useammalle vuodelle ja muuta. Mun täytyisi varmaan opiskella ne luvut vähän paremmin, mutta tässä näitä tehdessä niin on vähän vaikea ehkä ruveta värkkää. 309 miljoonaa lisää velkaa. Toki niin saataviakin tuli lisää, mutta... Raidejokeria ei kannata rakentaa. Ei mulla tee mieleen. No kyllä mun mielestä tuolla... Hinnalla se pitäisi kyllä varmaansa. En palata tätä. En tiedä mikä kannattavuuden suhteen on maksimihinta. Maksimihinta. Mutta kyseinen hanke tulee tietysti viedä läpi mahdollisimman pienen kustannuksen. Ei mulla tähän nyt mitään tämän seksikkäämpää analyysiä oikeasti. No se julkisessa hankkeessa se ongelma, että konsultit ja rakennuttajat tai rakennuttaja konsultit ja muut niinkö laskee ne liian nahoille tai ihan tarkoituksella alakanttiin, jotta ne saa sen keikan ja kun ne tietää, että julkista hanketta ei keskeytetä, varsinkaan tuommoista 100 miljoonia settiä, niin sitten sen jälkeen voi... Sitten sen jälkeen, on, niin kun on kiinni keikassa, niin sitä ei enää todennäköisesti vie. Espoon tulee luopua investointikatosta homekoulujen osalta. No tästä mä oon samaa mieltä ja mä... kun meillä on pakollinen oppivelvollisuus, on opetuksen järjestävän julkisen tahon vastuulla ylläpitää tarvittavaa infrastruktuuria, joka ei varana oppivelvollista terveyttä. Kunnalle kertynyttä sijoitusvarallisuutta, no tää ei liity sitten tähän asiaan. Mutta yksiselitteisesti, kun meillä on oppivelvollisuus, niin meidän on pakko vaan tarjota oppivelvollisille semmoset tilat opiskella, että se ei vaarana kenenkään terveyttä. Ja mun mielestä tää on ihan helvetin iso sääli, että lapset joutuu sairastelemaan onsa paskossa koulussa. Ja se huoltomies, joka kunnallisella puolella keksii, että kesäksi voidaan sammuttaa ilmanvaihtokoneet energiasäästämiseksi, niin se pitäisi oikeasti ruoskia julkisesti ja laittaa jalkapuuhun Senaatin torille. Koska se kusipa on pilannut niin monella miljoonalla eurolla tästä maasta rakennuksia, että se ei ole oikeasti tosikaan. Vallatkaa Kaunia, niin se... No mä luulen, ei kauniaslaisillakaan ei rahat riitä, jos täällä perseillään niin kuin entisen malliin. Tentere tuo pakkoruotsi, koetko, että siitä on ollut sinulle hyötyä? Eikö sitä pitäisi lopettaa vai onko ruotsinkielisille nyky-Suomessa tarvetta? Joo, voi kokoomuksen... jos Lehdo Antti viittaa tuohon Niken kommenttiin, niin... joo, todellakin kokoomuslaisia pitäisi mun mielestä vetää kölialta tässä pakkoruotsi-asiassa. Varsinkin sen yhden puoluekokousfiaskon jälkeen, jolloin
puoluekokous päätti nuorten aloitteesta, että pakkoruotsin poistamista lähdetään ajamaan. Ja ensimmäisenä oli Katainen kertomassa, eikö se ollut Katainen, joka oli ensimmäisenä juoksi kokoussalista toimittajien eteen vakuuttelemaan, että puoluehallitus ei missään tapauksessa tule lähteen tämmöisen periaatepäätöksen taakse. Mutta mulla ainakin, niin kuin mä taisin just sen jälkeen sitten erotakin kokoomuksesta just sen takia, että puolueen PJ-suulla tai puoluehallituksen suulla irtisanoudutaan jäsenistä antamasta suuntaviivasta. Mutta siis pakkoruottista pitäisi ehdottomasti luopua. Mä oon itse pitkän ruottin opiskellut ja siinä meni kyllä aika saatana hukkaa. Kun en mä oo tarvinnut sitä kieltä, niin en mä osaa ruottia kunnolla. Enää. Koskaan oikeastaan osaa. Espoon tulee osallistua kaupunkiin rakennettuun jalkapallostadionin kustannuksia. Näin varmistaa, että siitä tulee kansainväliset vaatimukset täyttävä viihdeareena. Mihin täällä ollaan jalkapallostadionin rakentamassa? Siis teoriassa kyllä, jos siitä voi saada jotain tuottoa, mutta... mutta kyllä nyt yleisesti ottaen niin ei kunnan ydintehtäviä ole rakennella mitään vitu jalkapallostadioneita tai viihdeareenaa. Esim. Englannin kielen. Pitäisikö vastaavasti englannin kielen panostaa peruskoulussa? No, musta kyllä tuntuu, että nykyinen englannin opetus antaa niin kuin kaiken muun kulttuurin mukana ihan oivallisen pohjan tuota englannin oppimiselle. Itse olen oppinut peleistä käytännössä englannin kieleni ja sitten murre hioutui tuolla jenkkireissulla aika paljon. En mä usko, että englannin kieleen enempää tarvii, mutta mun mielestä se ruotsin kielen voisi muuttaa pakolliseksi, mutta vapaa-valintaiseksi toiseksi kieleksi. Saksa, Ranska, Venäjä on hyvä. Kiina, Espanja. Mitä nyt paikallisesti voi ja mahdollisesti? Kyllähän se pienemmillä paikkakunnilla on selvä, että kielten niin kuin tarjonnan mahdollisuudet on aika rajalliset. Mutta siitä huolimatta ei se pitäisi olla pelkästään ruotti. Tai ruottin ei pitäisi olla pakollista. Ja mä en voi käsittää, että ruotti on pakollista. Joku ruottiakaan ei tarvitse kirjoittaa enää. Siis jos tää stadioni rakennetaan... Siis tää on kaunis ajatus eikä sinällään, mutta yleisesti ottaen kun tietää mikä urheilukulttuuri Espoossa on, niin en kyllä ehkä näe sitä tarvetta. Espoon tulee keskittää sen ydintehtäviin sille osoitettujen palveluiden tuottajana. Monitoimiareenat voidaan rakentaa yksityisellä rahalla, jos niillä on kysyntää ja taloudellisia edellytyksiä. Murre muotoutuu jenkkireissulla. Tuleeko myrkää? Myrkää, fuck yeah. Kieleltä yhtä uskottavasti kuin teksasilaiset. Ei, mä olin tuolla Philadelphia ja niin kuin DC tai Marylandin seuvulla. Eli mulle on kertonut semmonen aika pliisu tuota Northeast tai East Coast aksentti, joka ei ole oikeastaan aksentti ollenkaan. Se on vaan tapa puhua englantia ymmärrettävästi. Mutta kyllä se jenkkiläisyys siitä murteesta paistaa läpi. Ei mua niinku britiiksi varmaan kukaan ollut. Espoon tulee kaavoittaa entistä tiiviimpaa asuntorakentamista, täysin samaa mieltä. Kaupunkirakentan tiivistäminen ja ylöspäin rakentaminen ovat oivia keinoja saada Espoon infra toimimaan paremmin, madaltaa asumisen kustannuksia ja vähentää tarvetta infraprojektien laajentamiselle. Ensin piti olla, että Espoo ei maksa mitään, nyt sitten pitäisi. Vähän haiskahtaa. No niin, mä ikään kyllä ihan samaa mieltä. Mutta tässä on just se, että jos Espoo lähtee tähän hommaan ja sitä kirjoitetaan sopimus alle, niin Espoo on vittu kiikissä sen homman kanssa, jos siinä kustannukset karkaa käsistä. Ja nehän todennäköisesti karkaa, niin kuin nyt on nähty. Ennen ei ollut paremmin. Suomalaisen elämäntavan muutokset ovat olleet hyvästä. Täysin samaa mieltä. Polio, isorokko, murhat ja väkivaltatilastot, lapsikuolemat. Ja lapsikuoleman
tilastollisesti maailman paljon parempi paikka kuin menneenä vuosina. Ei tähän, en mä tiedä onko tää nyt on jotenkin vähän autetaan kysyä. Ihan on toi ihan selvä. Ei tarvitse äitien kuolla saunan lautelle synnytyksen jälkeisen komplikaatioon. Tarvitsemme vahvaa johtajuutta, joka voi korjata ongelmat ilman tarvetta kompromisseille. Vähän alkaa tulla tämmönen olo. Lisää autoritäärisyyttä. No siis kyllä nyt vahvalle johtajalle sinällä on tilausta, mutta tuo korjata ongelmat ilman tarvetta kompromisseille. Hän politiikka on pelkkiä kompromissi. Ja demokratia. Haiskahtaa autoritäärisyydeltä ja sotii vahvasti suomalaisen demokratian sen taustalla vaikuttavan politiikan luonnettavasta. Ihan niin kuin kuuluisi kenkien kopiinaan jostain tuolta. Tarvitsemme sellaista johtajuutta, joka tuo erilaiset ihmiset saman pöydän ääreen hakemaan parasta ratkaisua ja parhaita kompromisseja yhteisen edun nimissä. Lasten on tärkeämpää olla uteliaita ja itsenäisiä kuin hyvin käyttäytyviä ja tottelevaisia. Tiettyyn pisteeseen asti kyllä. Kyllä sillä oli komia, kun metsät kaskettiin ja laivat tarvittiin, niin oli vettä. Olavin kolmonen, joka mies haki aina perjantaina, niin kyllä mie torsassa on. Itse vastasin kyllä, poliittista johtajuutta ja ratkaisukeskeisyyttä. En nyt tuota kysymystä niinkään halunnut saada Mussolinia paikalla. Nyt vaan lupaillaan tekemättä juuri mitään. No tietenkin tuosta vinkkelistä katsottuna, niin katsotaan, pitäisikö sitä. On tärkeää, että ihmiset myös käyttäytyy hyvin toiseen kohtaan ja noudattaa tiettyjä yhteisiä sääntöjä, eritoten niin lapset, joista meillä vanhemmilla on kuitenkin jonkinlainen vastuu, mutta kyllä ihmistä kasvaa varmasti onnellisempia aikuisia, jos ne saa tutkia maailmaa ja kasvaa niin itsenäiseksi ihmisiksi. Ja se on varmaan suomalaisessa se vika, että meillä on niin vitumoiset Tukholma-syndroomat julkishallintoa kohtaan, että täällä kaikki uteliaisuus ja itsenäisyys on tapettu jo niinkö tarhasta lähtien kaikilta. Ne, jotka menestyy, niin niitä sitten kyräillään ja vittu ulistaan, kun ne on tienannut liikaa eikä maksa tarpeeksi veroja. Mutta niinkö niin vittu masentava maa joskus. Lapsilla on hyvä olla rajat. Ihmisten on hyvä osata käyttäytyä kunnioittavasti toisiaan kohtaan, mutta uskon, että maailmaa ennakkoluulottomasti tutkivat ja itsenäiseksi kasvavat ihmiset ovat onnellisempia kuin sääntöjä. Onnellisempia ja tuottavampia kuin sääntöjä tiukasti tuijottavat valtio uskovansa. Tuo on vähän ehkä tylyesti sanottu, mutta mä oon silti sitä mieltä. Pohjimmiltaan elämässä vallitsee resurssi- ja valtakilpailu, jossa ei pärjää ilman taista. Siis pohjimmiltaanhan se näin on. Se, että pitäisikö asia olla niin, en tiedä. Mutta jos tässä ihan oikeasti katsotaan vaikka sitä, että minkälaisella kyynärpäätaktiikalla tuolta vaikka kehittyvistä maista ihmiset on tulossa tällä hetkellä niille työmarkkinoille, joita me kuviteltiin, tai joita me kuviteltiin olevan niin tullimuurien takana suojassa vuosikymmeniä, niin on ihan turha väittää, etteikö se olisi niin resurssia valtakilpailua. Totta kai se on, ja niin kauan kuin on niukkuutta maailmassa, niin kaikki koettaa enemmän tai vähemmän päästä niinkö hierarkiassa ravintoketjussa ylöspäin. Joo, taas mennä vähän siinä aikaa, kun te autatte. Mutta meidän mielestä on ollut ihan siistiä, että porukka osallistuu keskusteluun ja antaa omia näkemyksiä. Tässä joutuu, koska näille omille ajatuksille tulee niin helvetin nopeasti silleen sokiaksi, tulee sellainen putkinäkö, eikä näe kuin yhden kannan asioihin, niin ihan hyvä, että joku välillä vähän potkii nilikolle. Että niinkö, tämä menee muuten ihan niinkö itsensä selkään taputteluksi tuohon. Niukkoja resursseja ollessa kyseessä kaikki palvovat samaa jumalaa, itsekkyyttä. Ehkä kyyninen näkemys, mutta on siinä nyt pointtinsa. Tietysti siinäkin se, että onko se itsekkyyttä vai onko se ihmisen sisäänrakennettu selviytymishalu vai mikä se oikein. Mä koen olevani jollain tai useillakin tavalla ehkä altruisti, mutta jos homma vie siihen pisteeseen, että pitää valita, että onko itsellä nälkä vai jollain toisella nälkä, niin kyllä mä luulen, että jollain toisella tulee nälkä. Ja
maailma on täynnä ihmisiä, jotka tappelee verissä päin siitä, ettei niillä ole nälkä. En mä kuvittele olevani yhtään niitä ylempänä. Mulla vaan kävi vitun monen säkäyttämään satuin syntymään maahan, jossa semmosia ongelmia ei juurikaan ole. Yhteiskunnassamme olisi vähemmän ongelmia, jos ihmisiä kohdeltaisiin tasa-arvoa. Tasa-arvoinen kohtelu liittyy olennaisesti ihmisten oikeudenmukaisuuskäsityksen ja mielikuvan siitä, millä keinoilla yhteiskuntaa on oikein muokata. Tää liittyy mun mielestä aika paljon tuohon edelliseen. Että vaikka mä en siitä vassareitte vallankumouksellisuudesta kahdesti noin muuten perustakaan, niin tosiasiahan on se, että kun tarpeeksi porukkaa potkitaan päähän, niin kyllä ne sitten tarttuu talikoihin ja soihtuihin, vaikka me oltaisiin se asia niin kuin oikeudenmukaisuudesta yhtään mitä mieltä taas. Suomessa kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet rikkauteen ja onneen, kysymys 6.6. No ei tietenkään ole. Ei missään maailmassa ole yhtäläiset mahdollisuudet. On meillä hyvät, on meillä varmaan maailman, niin kuin, kyllä meillä lähtöviivaa on tasoitettu aika helvetin paljon. Varmaan eniten maailmassa. Niin kuin mä sanoin, meikällä on ollut hirveä munkki, että mä oon ollut terve ja miten me voitais sanoa, että kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet rikkautta ja onnea. Tää konteksti on nyt helvetin tärkeä. Että kyllähän juridisesti meillä on tasoitettu helvetisti pelikenttää. Mutta ikävä kyllä elämänkorttipelissä kaikki vaan ei voi saa ässiä. Ehkä tähän on turha kirjoittaa mitään. Siis en mä nyt sitä sano, vaan pyörätuoli syntymästä asti joutunut ihminen olla onnellinen ja rikas, mutta jos nyt yleisesti, jos katsotaan tilastollisia keskiarvoja, niin kyllä mä luulen, että kertoimet on kuitenkin sen fyysisesti terveen ihmisen puolella. Pääkaupunkiseudun joukkoliikenteen pitää olla maksuton. Fuck no. Joukkoliikenteen käyttöä pitäisi maksaa niin, jos osa sen käyttökulusta, kun taloudellisesti ja käyttöasteen puitteissa on järkeä. Tietenkään niinkö eli puusta kannata älyttömän kalliita tehdä, mutta en kyllä maksutontakaan. Suomi on ihan parhaimpia maita sosiaalisessa liikkuudessa. Niin mäkin olin kattomina, niin tässä jotain aikaa sitten, kun tutkailin niitä tilastoja. Kai sosioekonominen asema, muun muassa perhetaustasta johtuvat perintötekijät tekee oman ongelmansa. Kysymys 7.2. Kunnan on työllistettävä pakolaiset hinnalla. No ei helvetissä, ei ketään. Viittikö tuosta kirjoittaa, että siis tähän on vittu ihan idioottimainen tämä kysymys. Ei. Ei niinkö yksinkertaisesti ole mitenkään mahdollista. Eikä siis muutenkaan, ei julkisen sektorin tehtävä työllistää ihmisiä hinnalla millä hyvänsä, vaan tuottaa ne palvelut, mitkä julkisen sektorin kunnan pitää rajoittaa rakentamista haja-asutusalueen. No on siinä se infrarakentamisen pointti kyllä. Hinnalla millä hyvänsä, no ei ehkä silloin. Siis kyllä mä mietin, että jos meillä on tuolla niinkö lupaavia astrofyysikoita paljonkin kortistossa, niin kyllä nyt luulee, että niille löytyisi parempaakin käyttöä, vaikka siihen nyt jouttaisi vähän yhteiskunnan pelimerkkejä investoimaan. Mutta kyllä nyt on looginen mahdottomuus käytännössä. Kunnan pitää rajoittaa rakentamista haja-asutusalueella. Toki siis, että jos jokainen maksaa ne tavallaan ne infrakulut, mitä siitä tulee. Ei niitä kaukolämpöputkia voi joka niemä ja notkoon vetää. Kyllä se on vaan kallista puuhaa. Kunhan tulee ruokapalvelussa valita kotimaista raaka-aineita aina kun niitä on saatavilla. Ei. Ruoanhankinta kunnallisessa palvelussa pitää tehdä laatu- ja hintakriteereillä. Kotimaisuuden suosiminen on talousprotektionismia ja kepulaista agraarikommarismia. Tekis mieli laittaa. Esimerkiksi Kärnän Mikko, tuo se kepulainen jäpä. Miehellä on ihan hyvät jutut, mutta mä en ymmärrä, että mihin helvetin ristiretkeä se on nyt viime aikoina lähtenyt tuon suomalaisen ruoan puolesta. Nyt ihan yhtä hyvää safkaa voi löytää mistä taas. Kuntani väestöpohja on liian pieni lakisääteisten tehtävien hoitamiseen. Kysymys 9.1. No ei varmaan. Espoossa on tarpeeksi veronmaksajia, mutta verorahojen tuhlaajia vielä enemmän. Eikö maataloustuot jo ei riitä Suomessa maataloustuot. Niitä kyllä vittu niitä maksetaan pitkään ja hartasti. Kyllä se on ihan varma.
Kunnanvaltuutetun on tärkeä tehtävän puolesta oman äänestäjä kuntansa etuja täysin eri mieltä. Poliittisen luottamustehtävän valitun tärkein tehtävä on ajaa perustellusti kaikkien parasta etua, ei oman eturyhmänsä eri oikeuksia tai esimerkiksi tulonsiirtoja äänestäjille. Tuo kysymyksessä mainittu ajattelutapa on just se syy, miksi Suomessa politiikka on niin vitun sekaisin ja perseestä. Miksi kaikki täällä tehdään niin helvetin tehottomasti ja huonosti. Kaikki ajattelee vaan omaa napaansa ja sitä, että tulisivat valituksi vielä ensi kerrallakin ja kierroksella. Ja tärkeintä olisi tehdä hyviä päätöksiä. Kysymys 10.1. Minkä lautakunnan työ on mielestäsi tärkeintä omassa kunnassasi tulevalla vaalikaudella? Tuo on se. Ympäristö, maankäyttö ja rakentaminen on se, millä se kakku leivota, josta elinkeinoteoria se voisi olla toinen. Espoon elinvoimaisuus ja sitä kautta veropohja taataan järkevällä kaavoittamisella ja halvan asuntorakentamisen mahdollistamisella. Tämä ja elinkeinopolitiikka ovat ne ainekset, joilla leivotaan se kakku, jota palvelualoille sitten voidaan jakaa. Jos me nyt keskitytään vain sosiaali- ja terveyspalveluihin ja unohdetaan nämä, niin kohta me ollaan entistä syvemmässä suossa taloudellisesti. Ja niin kuin nyt jo nähdään tilinpäätöksestä, niin vituiksi menee. Sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestäminen kuntalaisille onnistuu paremmin maakuntahallinnolta kuin kunnalta niin itsenäisesti. No mistä sen nyt vasti, että aika nää. Mutta yleisesti ottaen. No, tässä on kaksi mutta. Toinen on se, että, tai ensimmäinen on se, että nyt ollaan luomassa sitä lisää päällekkäistä hallintoa, lisää kerroksia pyramidia. Vaikea kuvitella, että kun lisätään julkisen puolen toimijoita, että toiminta jotenkin tehostus, kun tietää kuinka perseestä se nytkin on. Mutta toisaalta, jos maakuntahallinnon kautta pystytään purkamaan noita kuntiin juurtuneita vanhoja rakenteita, niin se saattaisi niin kuin luovan tuhon kautta tervehyttää tuota meidän järjestelmää aika paljon. Mutta toisaalta maakuntahallintoa tulee pyörittää samat saatanan ketkut, jotka on pyörittänyt näitä kunnallishallintoakin, joten mä kyllä pikkusen epäilen. Siitä tulee vaan yksi hyvä veli kerho lisää kullekin maakunnalle ja sillä siellä vähän veikka. Ikävä olla näin kyyninen, mutta luovan tuhon kautta maakuntahallinto voisi pystyä tervehdyttämään julkisen palvelutuotannon rakenteita. Mutta ottaen huomioon, että maakuntahallintoa tulevat pyörittämään samat poliitikot ja virkamiehet kuin kunnallishallintojakin, niin epäilen, että maakuntahallinnosta tulevan uusi kerros byrokratia suomalaisen eturyhmän himmeliin. Vittu, täällä alkaa olla silmät ristissä. Valmis. Alright. Kiitti kaikille, että jaksoitte seurata. Oli tää aika hurja kolmituntinen rykäisy oikeesti. Toivoin, että olisi päästy puolella toista, mutta ei auta mikään. Mä sain nää vielä tässä loppuun, mutta kiitokset kaikille. Kiitti kaikille. Tää tulee vielä vodiksi, mä koitan leikellä tai johonkin järkevään kuosiin. Ei mitään. Kahtelen mä eturyhmän postiin ja muiden vaalikoneiden muodossa vielä sitten myöhemmin. Mutta kiitti kaikille. Palataan asiaan.